Tähti taivas. Nyt. Tervetuloa pimeiden taivaiden alle, rakas kuulija. Tämä on Ursan Tähti taivas nyt -podcast, ja tässä erikoisjaksossa me jutellaan Ursan 100-vuotisjuhlavuoden havaintokampanjasta Bongaa 100. Mikä se on, miten siihen osallistutaan ja mikä tämä idea tässä nyt oikein on? Mun kanssa tästä kampanjasta on juttelemassa tämän ja muiden meidän havaintokampanjoiden vetojuhta, Ursan tähtiopas, monien meidän kirjojen kääntäjä, tähtitaivaskurssien pitäjä ja planetaariossakin jo pitkän uran tehnyt Tuukka Perhoniemi. Mä olen Ursan tiedottaja Anne Liljeström. Tuukka, sä oot ehtinyt tehdä Ursassa jo vaikka mitä. Voisi varmaan sanoa, että tähtitaivas on tullut sulle tutuksi. Pikkuhiljaa, joo. Aina välillä joku kysyy, kun tuolla ulkona heiluu ihmisten kanssa, että no, kuinka kauan sulla meni, että sä opit kaiken tämän. Ja viimeksi mä lukitsin mun vastauksen, että 2 vuotta. 2 vuotta? Joo, en mä tiedä, onko se totta, mutta mä lukitsin mun vastauksen siihen. Vaatiks 2 vuotta sitä, että sä jotenkin olit jokaisena selkeänä iltana nenä pystyssä tuolla pellolla? Ei, se vaati sen, että et oli silloin tällöin nenä pystyssä siellä pellolla. Ja se ja 2 vuotta oli nyt tämä kysymykseen oikeastaan, että kuinka kauan sulla kesti, kun sä opit noi tähtikuviot tuolta taivaalta. Mutta tässähän on tavallaan muutakin. Niin, juuri niin. Kaiken näköistä muutakin on tässä niin kuin samassa syssyssä, mutta sitten sen jälkeen hän tajus sen, että no ei se ole vaan ne tähtikuviot. Vaan kaikenlaista. Kaikenlaista. Ja niin, ehkä tässä voisi jo ennen kuin mennään tuohon Bongaa sataseen jotenkin helpottaa tätä sillä lailla, että se kaikenlaista ei tarkoita sitä, että tästä on pakko nyt niin kuin osata kaikenlaista, vaan koko homman idea on oikeastaan se, että tosi helpolla pääsee alkuun niin sanotusti. Niin, ja enemmänkin sellaista, että sitten näki ne tähdet siellä taivaalla ja oli siinä, että mistäköhän tässä oikein on kyse? Erinomainen kysymys. Me ollaan tässä nyt syksyn kynnyksellä. Yötaivas alkaa olla viimeinkin kunnolla pimeä koko maassa. Ja nyt on erinomainen aika lähteä tähän meidän haasteeseen tai havaintokampanjaan mukaan. Ei ole ollenkaan liian myöhäistä. Ja me kerrotaan nyt, että miten tämän voi tehdä. Jos Tuukka sulta kysyy, että mikä on Bongaa 100 ja mistä siinä on kyse, niin mitä sä vastaisit? No, Ursan juhlavuosi, pelkkää bilettä koko ajan ja sen vastapainoksi. Sitten hissutteluhetkiä, milloin voi mennä ulos tutkailemaan maailmankaikkeutta ja katsoa, että mitä kaikkea siitä oikeasti voi havaita tuolla. No, riippuu tietysti vähän ihmisestä, mitä mä sanoisin noin. Tai sitten, että tämä on havaintokampanja, missä halutaan kannustaa ihmisiä menemään ulos ja huomaamaan, että siellä on kaikenlaisia ihmeellisiä ilmiöitä niin taivaalla kuin sitten myöskin ehkä lähempänä maanpintaa. Onhan siellä kalliomaalauksia ja muitakin. Itse asiassa sitähän monet... Ensimmäinen ajatus monilla on varmaan se, että Ursan kampanja, että sitten katsellaan vaan niin kuin tähtitaivasta. Mutta ei suinkaan. Katsellaan myös sinistä päivätaivasta ja pilviä ja veden pinnoilla näkyviä ilmiöitä ja metsästä löytyviä asioita ja kaikenlaista, mikä on sitten sitä kontekstia tälle, missä meidän elinympäristöä. Mennään kohta tarkemmin näihin ilmiöihin ja miksi meillä on tässä haasteessa just ne, mitä on. Mutta mulle tulee tästä just itselle mieleen se, että, ja mä ehkä voisin tarkentaa sen, että yleensä toimin näissä podcasteissa enemmän tällaisena haastattelijatyyppisenä hahmona, mutta koska tässä Bongaa 100:ssa olin itsekin vahvasti mukana suunnittelemassa, niin olen nyt täällä ikään kuin sitten vastaajan penkillä yhdessä Tuukan kanssa vähän niin kuin jutellaan vaan tästä kampanjasta. Mä muistan, että silloin kun me ruvettiin tätä hahmottelemaan, tätä itse kampanjaa, niin tässähän pitkälti puhuttiin tällaisista asioista, että kun tuolla ulkona ylipäätään, pelkästään taivaalla, pääasiassa tässä tietysti tässäkin haasteessa
käsitellään taivaan ilmiöitä, mutta et siellä on niinku kauheasti kaiken näköistä, mikä ei vaadi kaukoputkea tai kiikareita, ja ne on tosi tällaisia perustavanlaatuisia asioita, jotka tosi helposti jää ihmisiltä vaan niinku huomaamatta, koska ne on niin osa tätä meidän arkiympäristöä, ettei ei muisteta pysähtyä välillä ja ihmetellä, että hetkinen, että miksi kun tuo veitsi putosi minulta kädestä keittiössä, että miksi se putosi? Eli tällaisia hyvin, niin kuin, hyvin yksinkertaisia. Ja tuossa, jos ei ole vielä käynyt tutustumassa meidän kampanjasivuun, niin sen voi tehdä bongaa100.fi. Niin me valittiin sinne pääkuvaksi etusivulle tämmöinen Niklas Sjöblomin kuva. Se on otettu Helsingissä talvella. En enää muista tarkkaan minä vuonna, mutta se mun mielestä kuvaa tätä jotain tämän kampanjan syvintä olemusta hirveän hienosti. Siinä on tämmöinen talvinen arkiaamu käynnissä. Siinä on autoja liikennevaloissa seisoo. Siinä on kympin ratikka ottaa matkustajia kyytiin. Ja kaiken tämän yläpuolella, siellä kaupungin talojen yläpuolella möllöttää pimenevä kuu. Siinä on kuun pimennys käynnissä. Ja se jotenkin niin tavattoman hyvin kiteyttää tämän. Mulla on erinäisiä muistoja itsellä. Tuosta pari vuoden takaa aamulla olin menossa Kaivopuistoon antamaan paria haastattelua kuun pimennyksestä, ja siellä se kuun pimennys, se oli sillä kertaa täydellinen, se oli jo niin kuin käynnissä siellä taivaalla, kovasti oli pimenemässä, ja minä olin siinä raitiovaunut pysäkillä taas niska kenossa ja silleen kauhean virnen naamalla silleen, että siellä se vaan pimenee, voi pojat, siellä pallot pyörii. Olin aivan jouluissani siinä, ja sitten siinä muut katseli kännykkää siinä sitten raitiovaunut pysäkillä. Ja mä olin jo edellisestä tällaisesta revontulikerrasta sillä lailla viisastunut, että kun itse kirmasin tuolla lähiössä pyjamahousuissa talvella toppatakissa ja pyjamahousu, osoittelin taivaalle ja kerroin kaikille koiran ulkoiluttajille, että tuolla on muuten revontulia. Ja ne ei katsoneet taivaalla, ne katsoivat minua ja lähtivät, hiippailivat siitä vähän kauemmas. Niin ajattelin, että en nyt lähde tätä taivaallista ilosanomaa julistamaan siinä raitiovaunun pysäkillä, mutta tavallaan niin kuin olisi halunnut, että muutkin olisi virnistelleet silleen villisti. Eli tämähän oli niin kuin juuri hieno oikeutus nyt tämä kampanja silleen, että voi vihdoin validaatiota levittää tätä ilosanomaa. Niin, kyllä. Mulla on myös vahvasti niin kuin tämä ajatus tässä ollut taustalla silloin, kun näitä hahmoteltiin, että millainen tästä tulisi, että nehän on niin kuin suht tavallisia kaikki nämä ilmiöt, mutta sitten voi vähän silleen tökätä, että hei, että tuolla on meneillään kaikkea, että kantsii käydä tsekkaamassa. Ja vaikka nyt nämä mainitut revontulet ja kuumpimennys, niin nehän on vielä sellaisia, että ne ei ole niin kuin joka päivä tai ilta tuolla. Mutta aika suuri osa näistä mihin ilmiöihin me sitten päädyttiin, bongattaviin ilmiöihin, niin aika suuri osa niistä on melkein joka päivä havaittavissa. Kyllä. Ja moneen ei tarvitse edes mennä niin kuin kotoa jopa pois, vaikka tietysti kyllä olisi kiva mennä uloskin. Joo, voitaisiin mennä näihin ilmiöihin nyt vähän tarkemmin. Meillähän oli alun perin, meillä oli semmoinen 3 hengen tiimi siinä, me listattiin vaan kaikki mahdolliset, että mikä voisi niin kuin olla tämän haasteen ilmiöitä, ja niitä tuli aika paljon. Ja osa niistä oli aivan ilmeisiä, että tämähän nyt totta kai tulee tähän mukaan, ja sitten osa koettiin ehkä liian vaikeiksi. Ja siinähän se oikeastaan sitten oli, meillä oikeastaan lähdettiin valitsemaan ne ilmiöt sillä lailla, että tämä ei ole niin kuin pitkän linjan tähtiharrastajalle suunniteltu haaste ollenkaan, vaan nämä on tällaisia, että kuka tahansa voi. Täällä on 3 vaikeusta, oikeastaan 4 vaikeuskategoriaa, helppo, normaali ja vaativa, ja sitten on vielä pari tällaista bonusilmiötä, jotka syystä tai toisesta on ikään kuin haluttu ottaa mukaan, mutta ne on tavalla tai toisella niin vaativia, että niitä ei sitten otettu ikään kuin tähän 100 bongattavaan ilmiöön mukaan, mutta niillä voi kartuttaa sitä tiliänsä aivan hyvin. Että tämähän lähtee oikeastaan niin helpoista jutuista kuin että tähti tai
aurinko. Sininen taivas. Sininen taivas. Bongannut sinisen taivaan, niin olet jo mukana pelissä tahtomattasikin. Mutta oikeastaan, kun me lähdettiin tätä kampanjaa suunnittelemaan, niin tässä oli niinku oleellisena, se oli heti ilmeistä näin ursa-ideologiassa, että ei haluta sellaista sokeeta bongailua, että no niin, sininen taivas, check, ettei yhtään mietitä sitä, että mitäs tässä nyt oikeastaan tapahtuu. Ja tämän takia just täällä Bongaa 100 sivustolla, missä nämä ilmiöt on lueteltu, niin täällä on isossa osassa tätä koko hommaa, meillä on kuvaus siitä ilmiöstä, ja jotenkin haluttu tuoda sitä, että miksi tämä nyt on, mitä tässä tapahtuu, miksi näin on. Et just sekin, että miksi taivas on sininen. Jotkut tietää sen jo näin, mutta et se kannattaa pysähtyä ikään kuin hetkeksi sen äärelle. Tämä on ehkä siitä, mitä me tavoiteltiin siinä. Kyllä, ehkä tässä voisi ajatella jopa silleen kolme, nyt näitä taustoja tässä perkaillaan, niin ehkä niin kuin kolme tasoa, jos ajattelee esimerkkinä sitä sinistä taivasta, niin siinähän on ensiksi se, että aika pitää nähdä se sininen taivas. Ja sitten toinen on se, että saattaa herätä kysymys, että no, miksi ihmeessä on sininen? Miksi ei se ole punainen tai vihreä? Ja sitten on vielä se, että no hetkinen, että onko se niinku samalla tavalla? Onko se oikeasti sininen ja vielä saman sininen joka kohdasta? Mikä sitten niinku kiinnittää taas huomioon siihen havaintoon, että huomaakin, että no hetkinen, että tuolla se on vähän sinisempi kuin tuolla. Tai syvemmän sininen, semmoinen tummempi. Niin, tai syvemmän sininen. No, jossain kohdissa on mun mielestä jopa valkoinen. Vaikka se olisi ikään kuin sininen taivas. No niin, ja sitten tästähän heti lähtee jo keskustelut kaverin kanssa, että onko se valkoinen vai onko se ihan vaalean sininen vai mikä se on. Mä voitaisiin tässä loppupodcast sitten puhuakin vaan pelkästään tästä yhdestä ilmiöstä, mutta joo. Eli tosi helposta lähdetään liikkeelle, mutta sitten täällä on myöskin tällaisia, meillä on nämä ilmiöt tällaisissa niin kuin kategorioissa, täällä on myöskin tällaisia, no siis täällä on niin kuin aurinkoon liittyvät ilmiöt, ilmakehän ilmiöt, kuu, planeetat, satelliitit, tähdet, tähdistöt ja näin. Mutta sitten täällä on tällaisia muutamia kategorioita, jotka saattaa herättää sitten enemmän kulmien kohauttelua. Tällaisia kuin aistit, elämä ja ihminen, maa planeettana ja maailmankaikkeuden perimmäinen rakenne. Ja Tuukka, ehkä ajoit näitä silleen voimakkaimmin silloin, kun tätä haastetta, niin kerro vähän, että mikä sulla oli niinku ajatuksena näissä taustalla? Joo. No jos ajattelee tätä nyt, mainitsit näitä vaikka aistit, elämä ja ihminen, niin kaikissahan näissä ilmiöissä on se, että me ihmisinä havaitaan niitä. Ja meillä on esimerkiksi tietynlaiset havaintolaitteet, meidän silmät, tai esimerkiksi kun siellä on auringon lämpösäteily yhtenä, niin sitten niin kuin iho, joka tuntee. Niin ei ne ole niin kuin sellaisia, niissä on paljon asioita, joita voi huomioida. Ja yksi mun suosikki näistä onkin, yksi suosikki-ilmiö on mustavalkoisen maiseman havaitseminen, joka on siellä osastossa aistit ja elämä ja ihminen, koska se johtuu täysin meidän silmien toiminnasta. Se, että me nähdään pimeässä maisema mustavalkoisena eikä samalla tavalla värikkäänä kuin sitten valosassa. Ja kun mä oivalsin tämän, niin mä tajusin, että hetkinen, että tässä on niinku ihan selvästi tässä niinku havainnoissa tämmöinen ulottuvuus, että pohdinpa tätä havaintoa itseään ja saako siitä jotain irti. Ja sitten mä riemastuin, että kyllä, että tämähän pitää niinku osoittaa kaikille haasteeseen tarttuville, että te huomaatte myös omia rajoituksianne ja mahdollisuuksianne tässä. Täältä siellä on myös toisessa kategoriassa esimerkiksi aika. Ja ajasta herää se kysymys, että miten ihmeessä bongataan aika ja päädytään tähän ehkä ensimmäiseksi klassiseen toteamukseen, että no kyllähän se aika tässä koko ajan menee jotenkin, mutta kyllä mä tiedän mikä se mukamas on ja tässä se nyt on käsillä koko ajan, mutta,
mutta sitten kuitenkaan siihen ei ole helppo tarttua. Ja se oli myös tämmöinen, niin kuin, että no hetkinen, että jos mä saisin tämän tonne listalle, niin siinä olisi niin kuin vielä semmoista jopa filosofista haastetta ihmisille, joka ei olisi liian vaikea. Ja joka saattaisi olla jopa semmoinen, että jossain vaiheessa elämäänsä silloin tällöin tulee kuitenkin pohdittua tällaista. Ja sitten piti vielä miettiä, että no mikä siinä on sitten se bongauskriteeri. Ja nyt vaikka siinä mustavalkoisessa maisemassa ja silmän toiminnassa ne tavallaan on helppoja, että niitä voi kokeilla. Mutta sitten ajan bongaamisen kriteeri on se, että no sitä koetaan ja sitten siitä pitää keskustella jonkun kanssa niistä ajatuksista, mitä se herättää, tai tuntemuksista, mitä se herättää, koska sitten taas se keskustelu tuottaa enemmän sitä oivallusta. Tai ainakin tässä tapauksessa. Ei, kun mulla tuli mieleen vaan se, että näistä bongauskriteereistä voisi muutenkin puhua lisääkin, mutta et just mun mielestä tässä on oleellista se, mä olisin ehkä vähän eri mieltä sun kanssa siitä, että siitä nyt pitää keskustella. Totta kai voi ja kannattaakin ehkä, mutta ja mä luulen, että se on ehkä aiheuttanut jengille vähän päävaivaakin, että no mikä nyt on bongaus, kun me on jätetty se niin avoimeksi aivan tarkoituksella. Että sanotaan, että mä nyt kerron esimerkin elävästä elämästä, eli kun itse olen näitä bongaillut, niin mulla esimerkiksi on edelleen bongaamatta tähti. Vaikka mä olen nähnyt tähtiä taivaalla jo tosi monta ja mä olen bongannut ihan tiettyjä nimettyjä tähtiä, mutta mä en ole laskenut niitä henkilökohtaisesti itselleni bongaukseksi, koska mä en ole pysähtynyt makustelemaan että niin kuin tähden olemusta. Niin, kyllä. Mun mielestä se niin kuin itsen kanssa käyty keskustelu riittää tavallaan aivan mainiosti minulle omiin kriteereihin, mutta ainahan se on parempi, jos niistä pääsee keskustelemaan. Olennaistahan on tietysti se, että jonkinnäköistä pohdintaa siihen tulisi, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoit, ettei se olisi vaan se, että no nyt tähti nähty ja voin täpätä sen tuolta bongauslistasta, vaan mitä sitten, mikä se tähti on, miksi se on siellä ja minkä takia me nähdään se vaikkapa. Niin. Et ehkä nyt mä muistan tässä vaiheessa, että semmoinen, mitä me tavallaan itse koettiin tosi tärkeäksi tätä kampanjaa laatiessa, oli se, että tämä on näiden asioiden oivaltaminen ja just tämä makustelu, niin sehän niin kun laajentaa sitä ihmisen maailmankuvaa. Et tämä arkinen ympäristö on täynnä tällaisia ihan mielettömän jänniä juttuja, jota me ei ole vaan niin kuin, kun ei niihin pysähdy kiinnittää huomiota, koska on samalla tavalla kuin vaatteet, joita sä et edes huomaa, kun ne on sulla päällä, ellei se erikseen keskity tunnustelemaan niitä, niin se kokemusmaailma voi olla tosi rikas. Et just se, että tämmöinen niin kuin kuvien ottaminen, niitä saa ottaa ja näin, mutta että se maailmankuvan laajentaminen on tässä ihan vaatimattomasti ehkä se, mitä me ollaan niin kuin ajamassa takaa. Ehdottomasti. Ja sitten jos ajattelee vaikka tätä ilmiöluokkaa maailmankaikkeuden perimmäinen rakenne, niin nehän on helposti sellaisia asioita, jotka voi lukea kirjasta tai internetistä. Mutta me haluttiin tuoda tähän se ajatus, että siellä on myös sellaisia, mitkä voi itse jollain tavalla kokea. Ja on, niin kuin on esimerkiksi painovoiman voi kokea, tai sähkömagneettisen voiman voi kokea, tai maailmankaikkeuden rakennetta voi nähdä taivaalla pohtiessaan yötaivaan pimeyttä. Ja jännittäviä on myös sellaiset, että kaikki näistä ilmiöistä ei ole just niin kuin visuaalisesti havaittavia. Kyllä. Jotkut niistä on hyvinkin jotenkin fyysisiä ja perustavanlaatuisia. Niin, silti näet, niin kuin monet näistä on aika helppoja. Et jos katsoo sitä maailmankaikkeuden perimmäinen rakennekategoriaa, niin siellä on helppoja, siellä on normaaleja. Siellä on vain yksi vaativa bongaus. Mikä se vaativa bongaus on? Se vaativa bongaus on yötaivan pimeys.
mikä sekään niin kuin, kuinka tota, vaativa, sen vaativuuden siihen yötaivaan pimeyteen tuo ainoastaan se, että tota, jos asuu jossain kaupungissa tai taajamassa tai missä tahansa, missä on paljon valoja, niin silloin sitä ei ikinä pääse bongaamaan. Mutta muutenhan se on semmoinen, että pilvetön sää ja kun on se pimeä paikka, niin siellä myös se yötaivaan pimeys on. Kyllä. Mutta kilpailuhan tämä ei ole. Tällä hetkellä siis meillä on tapoja, joilla tähän voi osallistua. On, no käydään ne tässä vaiheessa läpi. Jos haluaa jotenkin rakennetta tähän bongailuunsa, niin meillä täällä bongaa100.fi-sivulla pystyy luomaan itsellensä käyttäjätunnuksen ja sitten täältä klikkailemaan sitten sitä mukaan näistä ilmiöistä, että lisätä bongauksen sinne, että minä bongasin tämän tänä ja tänä päivänä. Jos haluaa, siihen voi lisätä jonkun osoitteen esimerkiksi Taivaanvahdista tai Instagramista, jos tästä ilmiöstä on joku kuva. Se on täysin vapaaehtoista, ei ole mikään pakko, mutta jos haluaa, niin sen voi tehdä. Sen voi laittaa julkiseksi sen profiilinsa halutessaan niin, että sitten pääsee tällaiselle siellä sivuilta löytyvälle tällaiselle leikkimieliselle ranking-listalle, jossa on sitten huippubongarit siellä sitten ylimpänä ja näin, jos tällaista haluaa tehdä, mutta niin kun kilpailuhan tämä ei ole, että se oikeastaan kilpailee ainoastaan itsensä kanssa. Me juteltiin tuossa Tuukan kanssa ennen kuin ruvettiin tätä äänittämään, että et Tuukka, mitä sä sanoit, että sulla on 96 jo bongattuna. Joo. Oliko se näin? Joo. Joo. Ja mun kokemus on se, että kun silloin aluksi, kun tämä kampanja, kun oltiin tehty tätä kampanjaa ja sitten vihdoin saatiin se niinku julkiseksi, niin sittenhän niinku se ensimmäiset 3 päivää mä olin silleen niin täynnä intoa niissä bongailuissa, että mä vaan niinku kaikki mahdolliset kävin listaa vaan läpi, että mitkä näistä mä voin bongata, koska se oli musta niin hauskaa. Jep. Mutta et just tää, että no siellä on tällä hetkellä huippubongareilla on 98 ilmiötä, kun me tätä tehdään, mutta kun tää ei ole kilpailu, niin tää ei ole semmonen, että voi ei, en ehdi enää voittaa tätä, mutta ei tässä voi voittaa muuta kuin itsensä, että saa itsensä ylös siitä sohvalta kokemasta sitä painovoimaa, joka vetää siihen niin kuin pötkölleen niin, niin kuin voittamattomasti, vaan että hei, mä hiffasin jotain uutta. Et sillä lailla tässä ei ole mikään kilpailusta, ei ole kyse, tässä ei ole myöskään muita palkintoja kuin se, että oivaltaa jotain uutta ja maailmasta tulee rikkaampi ja syvempi. Että tällaista kauheaa aatoksellista juttua. Niinpä, tässä ollaan kyllä tarjoamassa. Ja tietysti sitten tämä on tämmöinen hauska lisä, että siellä on toi ranking-lista, koska se myös vetoaa joihinkin moniin kyllä ihmisiin. Joo, kyllä, kyllä. Ja tosta tuli mieleen, mitä sanoit, että no nyt jos joku kuuntelee tämän podcastin, on silleen, että oh no, että tyypeillä on jo 96 ja mulla on vasta se painovoima tästä noustessa, niin loppuvuosi aikaa on kyllä päästä sinne yli 90 ja 100, jos haluaa ottaa sen omaksi tavoitteekseen. Että kyllähän kun me mietittiin näitä ilmiöitä, niin sitten sinne tuli ehkä 1 vai 2 semmoista päiväkriittistä, että sitä auringonpimennystä ei, joka oli kesäkuussa, niin ei enää voi bongata. Sori vaan. Mut muuten sen takia pistettiin pari bonusilmiötä, että jos nyt innostuu tästä, niin voi edelleen päästä 100, vaikka se auringonpimennys on jo mennyt ohi. Kyllä joo, meillä on tällä hetkellä 108 ilmiötä löytyy täältä listalta. Ja on ollut puhetta, että me saatetaan lisätä niitä tässä vielä syksyllä, koska meiltä jäi joitain ihan mainioita yli tuossa vuodenvaihteessa, kun tätä tehtiin. Ja tosiaan, kun täällä ei ole mitään sellaista, mitä ei voisi havaita paljain silmin, paitsi yksi ilmiö, jonka pointti on nimenomaan se, että koita katsoa kaukoputkella tai kiikarilla ja että miten se näkymä siinä muuttuu. Mutta tässä ei tosiaan, no Venus on toinen semmoinen, että Venus-planeetta on nyt näkyvissä niin huonosti, että sitä ei käytännössä enää pysty havaitsemaan taivaalta, mutta että sieltä löytyy korvaavia ilmiöitä. Ja
tosiaan sitä ei kannata jotenkin ottaa sellaisena, että no niin, että jos nyt en pääse 100, niin tämä homma on jo menetetty. Et yksikin niin kun tämmöinen oivallus lisää, niin ne on ikään kuin rahaa omaan pankkiin niin sanotusti. Itse tietty haluaisi ajatella sitä, että se haaste tässä on vasta toissijaisesti bongata 100 ja ensisijaisesti oivaltaa jotain kunkin bongauksen yhteydessä. Ehdottomasti. Tosiaan kertauksena vielä, miten tähän voi osallistua, niin on se Bongaa 100-sivusto. Sinne voi tehdä näitä tällaiseen profiilin itsellensä. Siellä on myöskin löytyy tämmöinen PDF-lomake, jonka voi niin kuin ladata sieltä koneelle ja ruveta siitä täyttelemään, että siellä tietysti ei lue näiden ilmiöiden kuvauksia, mikä meidän mielessä tietysti on osa tätä suolaa, mutta jos haluaa sen, niin kuin, ei tykkää siitä sivulle kirjautumisesta, niin vaihtoehtoinenkin tämmöinen on. Ja ihan siis vaikka se nyt, että jos tätä kampanjaa seuraa sosiaalisessa mediassa, se näkyy Instagramissa, Twitterissä ja Ursan Facebook-sivulla, jonne muuten tällaisia viikoittaisia bongausvinkkejä kirjoittaa meille Suvi Huoveliin. Kiitos Suvi tästä. On myöskin tällaisia bongareiden esittelyjä, että kerrotaan ihmisestä, että miten he on osallistunut tähän haasteeseen ja näin. Mutta jos nyt bongaa tuolta, bongaa sosiaalisesta mediasta jonkun meidän postauksen tästä aiheesta tai muuten näkee tämän aihetunnisteen bongaa 100, niin jos siitä nyt sitten yhdenkin muistaa, että hei, että tämmöinen vinkkihän tuli ja nyt bongasin sen, niin se on jo osallistumista, sitä ei tarvitse tehdä mitenkään virallisesti. Et jos nyt tämän podcastin kuunneltua sattuu kiinnittämään huomiota taivaan sinisyyteen, niin onneksi olkoon, olet jo osallistunut Bongaa 100 haasteeseen. Ootko Tuukka muuten bongailu? No sä sanoit, että sä oot bongailu näitä itsekin, mutta onko sulle jäänyt mieleen mitään tällaista niin kuin huomionarvoista tai ikimuistoista bongaustilannetta? No, mieleen on jäänyt. Se auringonpimennys on jäänyt mieleen, koska se oli jotenkin niin hauska tapahtuma. Oli hyvä pilvetön keli monessa paikassa Suomessa ja sitten itsekin pääsi sitä katsomaan. Ja tehtiin sun kanssa sitä lähetystä ja sitten välillä juostiin pihalle katsomaan pimennyksen syvintä vaihetta. Ja katsoin sitä äitini kanssa silloin. Ja siitä on semmoinen hauska muisto, koska me katsottiin eri suuntiin ja kumpikin katsoi auringonpimennystä, että toinen katsoi auringonpimennyslaseilla ja toinen katsoi semmoiseen pahvilaatikkoon projisointia ja me katsottiin juuri vastakkaisiin suuntiin, mutta molemmat auringonpimennystä. Joo. Ja sitten toinen, mikä oli mielessä, oli tässä ihan viime aikoina Jousimiehen tähtikuvio, joka on semmoinen siis tähtikuvio, jonka kyllä tavallaan tiedän, mutta Suomesta se on aina niin matalalla taivaalla, että Etelä-Suomessakin siitä ehkä näkyy vaan hyvällä kelillä pari tähteä. Niin se on ollut semmoinen hauska, mitä on voinut sitten etsiä sopivia paikkoja, että olisiko nyt niin kuin horisontti tarpeeksi matalalla ja olisiko nyt tarpeeksi rauhallinen ilmakehä. Ja tällei syksyllähän on oikeastaan sen bongauksen nyt se paras aika, kun se on etelän suunnassa korkeimmillaan ja ehkä pari tähteä siitä just hyvissä olosuhteissa näkyy siellä. Niin siinä on, siihen on liittynyt semmoista hauskaa pohdintaa, että on pitänyt moneen kertaan katsoa, että okei, joo, tossa on toi kauris vieressä ja tossa on noi planeetat ja suunnilleen samalla korkeudella näenkö tuolla yhtään edes tosi himmeää tähteä. Niin siinä on ollut semmoista hauskaa niin kuin sen ilmiön ja taivaan äärellä oleilua. Joo. Mulla itsellä oli tämmöinen hauska, mulla meni Perseidien tähdenlentoparvi tänä vuonna sivuun, mutta koska tähdenlentoparvi on yksi näistä haasteen kohteista, niin tuossa oli Aurigidien vaatimattomalla tähdenlentoparvella ennustettiin olevan tämmöinen niin kuin poikkeuksellisen kiivas maksimi 1.9. ja mä olin sitten tuolla
yhdellä pellolla. Makasin siellä hiekkatiellä tunnin verran. No, ja, mitä näkyy? No, täshän olikin, tää oli hienoa, koska siinä, no ensinnäkin tietysti se, että et todella huomasi hämäränäön kehittymisen, koska koko ajan alkoi näkyä yhä himmeempiä ja himmeempiä tähtiä, kun siinä pystyi rauhassa totuttautumaan siihen pimeään. Mutta sitten se, että kun mä odottelin, että niitä tähdenlentoja näkyisi, ja kyllähän niitä sitten lopulta myöskin näkyi, niin se, että mä huomasin, mitä mä en todellakaan odottanut, koska mä asun kuitenkin lähiössä, ja vaikka se nyt oli aika semmoinen pimeä pelto, minkä mä olin valinnut, mutta se nyt ei ollut niinku mikään erityisen pimeä paikka. Mutta mä erotin sieltä linnunradan. En niin kuin todellakaan, se on niin kuin tosi lähellä vielä. Mä en tajunnut, että se on niin hyvä tähtien katselupaikka kuin se sitten lopulta onkaan. Että se oli semmoinen itselle riemuisa juttu. Ja tietysti sit se, että niitä tähdenlentoja näkyy ja mä pystyin oivaltamaan sen, että tuolta ne näyttää tulevan samasta pisteestä. Eli voin todeta, että kyllä tässä on kyseessä tämän tähdenlentoparven niin just lennot. Mutta se oli semmoinen. Ja toinen oli tämmöinen. Mentiin erikseen etsimään pimeää taivasta tuonne repovedelle, ja siellä vaikka kuun nousu sitten vähän häiritsi tätä hommaa, mutta siinä niin kuin tiesin, että Andromedan galaksi on nyt niin kuin about tuossa kohdassa taivaalla, ja kun Kassiopeian tähdistön avulla ensin yritin vähän lähestyä sitä, mutta ei onnistunut, ja sitten mä etsin Pegasuksen tähdistön sieltä, ja sitä sen häntää pitkin lähdin luistelemaan sinne, mutta se kuun valo oli, se oli just siellä samalla suunnalla taivasta, eikä ollut niin pimeätä, niin sitten mä vihdoinkin sitten mä haravoin sen sivusilmällä, eli tämä syrjäsilmällä katsominen tuli sitten siinä samalla testattu, ja se oli kyllä riemullista sitten, kun monta kertaa syrjäsilmällä katsomalla totesi, että kyllä tuossa tuommoinen sumuläiskä on. Näen sen siinä joka kerta, vaikka se oli tosi niin kuin himmeä ja vaatimaton, niin se oli semmoinen, niin kuin, että sainpas sinut kiikkiin. Musta tähän on rakennettu myös semmoinen salajuoni tähän bongailuun. Että et sä saa sanoa sitä hän. Okei. No mistäs muusta puhuttaisiin? Kerro nyt. Et kun menee sitä, vaikka nyt tässä tapauksessa Andromeda galaksia sieltä bongailemaan, niin sitten samalla tulee bongatuksi tosi himmeä tähti ja pari tähtikuviota ja sitten se syrjäsilmällä katsominen. Ja yhtäkkiä niin kun niitä alkaakin kertyä. Ehkä niin kun tähti taivaan pimeyskin tulee siinä, kun täytyy olla aika pimeässä paikassa, että sen näkee. Ja se linnunrata niissä olosuhteissa just. Ja. No siis tämä todella, että siis, mitä mä en itsekään ihan niin kuin oivaltanut siinä, kun tätä laadittiin tätä kampanjaa. Et yleensä sitten, kun on tilanteessa, jossa voi bongata yhden asian, niin sitten niitä tulee tosi monta helposti tehtyä, koska just esimerkiksi tämä, että kun on tosi pimeä paikka, niin sieltähän sitten erottaa jo kaiken näköistä, että kun vaan muistaa kiinnittää huomiota asioihin. Ehdottomasti toi ruokki mun bongausintoa silloin heti alussa, kun mä sanoin, että hei joo, ja nyt tuossa on toi, en mä yritän vielä tota, ja niitä alkoikin niin kuin helpolla havaitsemaan monia asioita. No mitäs jos tähän nyt haluaisi, sanotaan, että nyt tämän podcastin kuultuaan heti on into pinkeenä on silleen, että enpä ole osallistunut vielä, nyt haluan osallistua. Mistä aloitan? No, olettaen, että sen kuuntelee päiväsaikaa, niin sitten siellä on monta päivätaivaan ilmiötä. Voi heti lähteä sitä sinistä taivasta metsästämään ja jotain helpompia. Kumpupilvi esimerkiksi on aika usein taivaalla näkyvä pilvimuoto. Ja sitten jos haluaa päästä siihen iltataivaan kyttäilyyn, niin siellähän on niinku todella hieno syystaivas nyt tarjolla. On kesäkolmiota, on useampi helposti löytyvä nimetty tähti on sieltä kesäkolmion tähdet. Deneb, Vega ja Altair. Kuu menee omia kiertojaan, että kuusta aina. Siellä on monta kuuhun liittyvää ilmiötä, että erilaisia sirppejä ja kuun pinnalta voi yrittää löytää isoimman meren ja kraaterin. Tällaisia. Ja sitten tietysti ehkä erityisesti nyt näitä syksyn juttuja on siellä taivaalla se
linnunrata, joka näkyy parhaiten näihin aikoihin vuodesta, kun on tullut pimeätä eikä ole vielä lunta maassa. Näistä mä lähtisin ja sitten laajentaisin siitä eteenpäin. Ja sitten tietysti kyseeksi tulee heti se, että no mistä minä tiedän, mikä noista tähdistä on mikä ja mikä niistä on planeetta ja näin, niin näihin asioihin löytyy sitten apua muun muassa Ursan sivuilta. Meiltä löytyy parikin eri tähtikarttaa sieltä. Ja meillä on myöskin mobiililaitteisiin saatava tähtikartta-ohjelma. Sen saa ladattua itsellensä. Ja sitten tietysti Ursan tällaiset ihan fyysiset tähtikartastot, mutta erityisesti tuo Planisfääri, joka on tämmöinen mainio pyöreä kiekko, joka näyttää tähtitaivaan asennon tiettynä päivänä tiettyyn aikaan, kun sen kiepauttaa kohdillensa. Niin sitä voi käyttää myöskin apuna, mutta täysin siis ilmaisia havaintoapuvälineitä löytyy Ursan sivuilta ja sitten tuolta iOS:lle ja Androidille näistä sovelluskaupoista. Sehän just on se seikkailu, että tuolla ne tähdet on, mikä niistä on mikin, ja tai voinko tajuta tästä mitään. Mä toivon, että me ollaan tässä saatu luotua aikaiseksi se fiilis siitä, että tämä on hauskaa ja helppoa ja huoletonta, ja tarjoaa tällaista lisää syvyyttä elämään, mikä on aina tervetullutta, kun mennään kohti tuota keskitalvea, jolloin monilla tämä jaksaminen rupeaa vähän niijaamaan noin muuten, mutta pimeydestä voi löytää jotain positiivisiakin asioita, ja päivä taivalta myöskin. Toivottavasti myöskin lumihiutale tulee vielä uudelleen bongattavaksi tämän niin, vuoden vielä tänä vuonna. Aikana. Niin. Kyllä. Bongaa 100 on osa tutkitun tiedon teemavuoden ohjelmaa, ja tätä Ursan juhlavuoden ohjelmaa tukee Tieteen tiedotus ry ja Jenny ja Antti Vihurin rahasto. Kiitokset heille, ja nyt siitä saman tien bongailemaan voi aloittaa siitä sohvalta kokemalla sen painovoiman tunnun siinä. Ja kaikki ilmiöt ja niiden selitykset löytyy osoitteesta bongaa100.fi.